Kiitos. Eli työryhmä ykkönen koski tätä vakaviarikosten sovittelua. Ja siinä saatiin ensin kuulla tuon Arja Konttila alustus ja sen jälkeen vielä oli tuo kokemusasiantuntija Stiina siinä omasta kokemuksestaan kertomassa. Sen jälkeen käytiin sitten tämmöisiä kysymyksiä läpi täällä, työskenneltiin, pohdittiin pienryhmissä ja siitä on koottu sitten vähän ajatuksia, mitä on tullut esille. Eli ensimmäinen kysymys, nyt mulla ei ole ne kysymykset tässä esillä sitten. Kiitos. Eli ensimmäinen kysymys koski että minkälaisia vakavia rikoksia sovittelutoiminnan piirissä tällä hetkellä sovitellaan. Ja siinä todettiin muun muassa, että nämä lähisuhdeväkivaltaan liittyvät vainoamiset, seksuaalirikokset, pahoinpitelyt, jos niissä on käytetty erityisesti jonkinlaista asetta mukana, törkeät pahoinpitelyt, niin poispäin. Että tuli näitä tekomuotoja ihan, mitä siinä on sitten ollut. Toinen kysymys, mitä on pohdittu, oli sitten tämä, että minkälaisia vakavia rikoksia voidaan sovitella, minkälaiset vakavat rikokset ei niinkään ehkä sovellu siihen sovitteluun. Ja siinä sitten tuli, että tämmöiset, niin kuin, täälläkin tuli sitten vainoaminen sopisi, liikennevahinko, jossa on henkilövahinko, jos se tapahtuma itsessään on ollut vahinko eikä tahallinen teko. Ja sitten tämä, että jos fasilitaattori tarkistaa ne edellytykset siihen sovitteluun, niin periaatteessa mitä vaan voidaan silloin sovitella. Että se ei ole sitten nimikkeestä kiinni, vaan sitten tavallaan niistä edellytyksistä, että löytyykö siihen sovitteluun niitä edellytyksiä. Sitten taas koettiin, että ei niinkään ehkä nämä tämmöiset raiskaukset, tapomurhan yritykset, tai sitten jos sitä uhria ei ole siinä rikoksessa ollenkaan, tai jos mielenterveysongelmia on sillä tekijällä kovastikin, niin se voi olla sitten vähän epäsoveltuva siihen sovitteluun. Toisaalta todettiin sitten, että oli sitten minkälainen tahansa se tapahtuma, niin sillä kohtaamisella on aina merkitys niille osapuolille. Kolmas kysymys liittyy sitten tähän, että mitä hyötyä ne osapuolet voisi sitten saada tästä vakavien rikosten sovittelusta ja minkälaisia riskejä siihen sovitteluun voisi kenties liittyä. Ja siinä tuli sitten näitä hyötyjä, kohtaamisen pelon häviäminen, omaisen kärsimys vähenee, tekijä voi ehkä ymmärtää sen teon seuraukset paremmin ja pääsee ehkä osaksi sitten yhteiskuntaa sitä kautta. Ja toisaalta ihan niitä samoja hyötyjä kuin kaikista sovittelusta ylipäätänsäkin voi olla. Kysymyksenä nostettiin esille, että tavoitetaanko tällä menettelyllä, mitä käytetään, niin kaikkien niiden uhrien tarpeet sitten, että tukeeko tämä menettely sitä, että ne tulee täytetyksen tarpeet, mitä osapuolilla on. Riskejä nähtiin sitten liittyvän siihen, että jos se tekijä ei aidosti kadu sitä tapahtunutta, tai jos siinä kohtaamisessa tuleekin esille jotakin semmoista, mikä on sille uhrille tai omaiselle uutta tietoa, mihinkä hän ei ole ehkä valmistautunut kuulemaan sitä uudenlaista tietoa, mikä voi sitten nostaa vaikka traumaa esille tai voi olla vaikea käsitellä. Ja sitten se, että se oikea aikaisuus, että se sovittelu tulisi oikeaan aikaan sekä omaisen että tekijän kannalta, että ei liian aikaisin, ei liian myöhään. Neljäntenä kysymyksenä pohdittiin sitten, että minkälaisissa tapauksissa sitä vakavien rikosten sovittelun kaltaista pidempää valmisteluprosessia voitaisiin hyödyntää näissä sovittelutoiminnan keisseissä. Ja siihen tuli sitten hyvinkin paljon asioita, että minkälaisissa siitä voisi olla hyötyä. Lähisuhdeväkivalta nousi näissäkin vahvasti esille. Vahvat tunnesiteet voi vaatia useamman tapaamisen. Vakavat pelkotilat, toisaalta kunnianloukkauksissa todettiin, että se voi aiheuttaa niin laajalle sitten niitä vaikutuksia, jos esimerkiksi opettaja on sanottu pedofiiliksi, niin sen sitten tavallaan työstäminen voi vaatia useamman tapaamisen. Sitten pitkittyneissä riidoissa, jossa voi olla vaikka sukupolvien jatkumo, ja vainoamiskeisseissä voisi olla myös hyötyä tämmöisestä pidemmästä prosessista, missä sitten voitaisiin varmistua paremmin siitä, että se sovittelu ei ole yksi keino jatkaa sitä vainoamista. Ja sitten taas toisaalta voidaan varmistua niistä uhrin voimavaroista, että hänellä on voimavaroja sitä käsitellä. Viidenteen kysymykseen sitten ei jäänyt kauheasti enää meillä aikaa, mutta todettiin, että niitä edellytyksiä siihen vakavien rikosten sovittelu on se vapaaehtoisuus, motivaatio, kyky ja sitten sovittelijoilla täytyisi ehkä olla kuitenkin jonkinlainen ammatillinen pätevyys ja ymmärrys siitä restoratiivisesta oikeudesta. Näillä ajatuksilla kiitos. Kiitoksia.